Joo, voit sä tulla nyt sieltä, ei jaksa. Tässä Jussi ei jaksa enää tätä toimintaa. Me on tänään ollut koko päivä 17 tunnin, niin sulle jupinat ja sä vaan siellä räyhäät. Siellä jossain pusikoissa. Joo. No missä sun pallo on? Ei se sinne pitänyt mennä. Voi hyvänen aika. Mä näen vaan sinisen pallon ja kauheat pusikot vaan paukuttaa. Arvaa mitä. Joo, nyt oli tää homma poikki. Ei tuu enää mitään. Ei. Nyt it's over. It's over today. Ei. It's over today. No niin. Alkako taas joku ihmeellinen hämy tulla sinne, että minäpä lähden karkuunkin vielä, kun et sinä et anna minulle palloa niinkö. Pysähyppää siihen, niin nyt laitetaan tää homma tähän näin. App. Älä lähde mihinkään. Kuulehan vittu julkuri. Me kylpemään vähäksi aikaa. Joo, nyt mennään kylpemään. Vittu mä. Alas tulla sieltä vähän se tänne. Elä tule sit kylve siellä, kun vene on varastettu, niin minä voin kylpeä täällä. Kun kanssa sieltä tulee tänne näin. Nyt on tää homma on nyt tälle hanskas, nyt mennään kotiin. Me ollaan ollut 18 tuntia, ollaan oltu jo liikkeellä. Pitkin meelareja. Sä oot saanut käydä vitun saarilla ja oot saanut vetää, jätkät on tehnyt sulle hampuriareita. Älä viitti! Nyt! Nyt tulee sellainen juttu. Tää näin nyt. Hyvä tyttö. Mennään kotiin mennään. Mennään himaan nyt. Me ollaan käyty vittu kaikki Mielarenin saaret läpi ja kaikki. Sä oot saanut vittu kotitekosta hampuriareja vittu, mitkä on nuotiolla tehty ja kaikki. Musta on ihan loppu. Musta on vittu ihan vittu loppupää. Se on ollut pitkä päivä tyttö. Mennäänkö kotiin mennäänkö? Mennään himaan, tule. Joo, mennään himaan joo. Musta lopettaa nauhoittamisen tähän hommaan. Joo. Huilaan vähän aikaa. Huilaan rakas pieni. Kun Hussen kamera on ihan päin vittua, se ei oikein toimi. Tää se on oikeastaan päin vittu. Nyt time out, ei jaksa filmaa. Tytön kanssa voisi lähteä vaikka himaan. Saa vähän rauhoittua. Tänään on ollut kova päivä. Pitkä homma.